Oulu oli 1800-luvun lopulle saakka laivanvarustuksen ja tervakaupan keskus. Pienimuotoista kulutustavarateollisuuttakin syntyi alueellisiin tarpeisiin, mutta ensimmäinen merkittävä teollisuuslaitos oli 1860-luvulla perustettu Åströmin nahkatehdas. Siitä kehittyi ennen pitkää kaupungin suurin työnantaja ja Pohjoismaiden suurin nahkatehdas. Kasvua auttoivat Venäjän armeijan suuret varustetilaukset ensimmäisen maailmansodan alla. Myös sahateollisuus kasvoi nopeasti, kun suuria höyrysahoja alettiin perustaa 1870-luvulta alkaen. Lähimmistä sahoista esimerkiksi Toppilan saha aloitti toimintansa vuonna 1878. Sahateollisuus taantui pahasti ensimmäisen maailmansodan aikana ulkomaankaupan vaikeuksien takia, mutta sodan jälkeinen jälleenrakennus Euroopassa toi jälleen voimakkaan korkeasuhdanteen. Åströmin nahkatehdas puolestaan menetti Suomen itsenäistymisen ja Neuvostoliiton synnyn seurauksena tuottoisat vientimarkkinansa itänaapurissa. Yhtiö joutui 20-luvulle tultaessa tyytymään pienimuotoisempaan kotimarkkinatuotantoon. Vuonna 1929 alkaneen globaalin laman seurauksena sahateollisuuskin oli jälleen vaikeuksissa. Seurauksena oli sahojen lakkautuksia, suurtyöttömyyttä ja köyhyyttä. Harvojen jäljelle jääneiden suursahojen, kuten Pateniemen sahan, tuotanto kasvoi ja tehostui aikojen parantuessa vuosikymmenen loppua kohden. Merkittävä muutos tapahtui samaan aikaan puun jalostusteollisuuden sisällä. Ensimmäiset selluloosatehtaat perustettiin Pohjois-Suomeen jo 10-luvulla, mutta vasta 30-luvun alussa oli Oulun vuoro, kun brittiläisen Dixonin perheyhtiön perustama Toppilan sulfiittiselluloosatehdas aloitti toimintansa. Rakennukset suunnitteli maailmankuulu suomalainen arkkitehti Alvar Aalto. Vuonna 1937 aloitti kaupungin toinen ja suurempi selluloosatehdas Oulu Oy, josta kasvoi myös kaupungin suurin työnantaja.